minek? Rändama. Me oleme mini road tripile. Me oleme York Peninsulasse, ehk siis Lõuna-Austraalia. Uurime seda veel edasi. Vaadake seda songs. Oh.
No, Kristi. Milae! Sain lainettes möllättä. Eikö mä seisinkin täällä? Joo. Ja lainet tuli minulle. Joo. Laitamme edes. Tuntuu, että se on bushfire vist. Joo. Ja peris tösinä vist. Ja laitamme, kun se toimuu. Ja kivemäärä on minun mielestä purKul. Rahulikult tule tee nüüd. Rahulikult paluks.